Jee, tässä on valo. Elikkä siis, tiedotusasiaa koskien mun YouTube-kanavaa. Ja siis, sori kun mä unohdin sanoa. Eli moikka, moi. Ja se olisi net täällä, moi hehehe. Eli KHT Nettu. Pahoittelen taustaääniä. Ja muuten käykää seuraamaan minua. Ja peukut pystyyn ja niin poispäin, koska tää on video YouTubeen kuitenkin. Suora video YouTubeen. Jehehehe. Bravo. Ja tää tarkennus on jostain syystä ihan pepusta. Eli voisin vaan tehdä näin. Ei se pitää vaan tarkentaa itse, koska mä en rupea painelemaan koko ajan tästä näytöstä. Joten niin poispäin. Mä oon tulossa tonne Tykkimäkeen. Ei Tykkimäkeen, se on suljettu. Ja sit kun mä lähden, niin sit vaan se on pimeäksi. Niin. Ja siis tonne Sataman yöhön. Ja niin. Hei kamera! Tarkentaako sinä? Sinäkö muka tarkentaa? Sinä ei tarkenna minun. No niin. Nyt on hyvä. Ja siis Sataman yö on sellainen, on niinkun huvipuisto ja niin poispäin. Joten mä mennään sinne. Eikä mun pitää vaan päästä kauan tosta mun takaa. Ja siinä on tosi vähän jäljellä siivousta ja sitten lähdetään läpi. Ehkä. Koska me ei ole vielä lähdetty. Se alkaa 16.00 eli 4. Ja no, tää oli tänään pikan versio. Ja muuten mä otan sieltä liveä. Ja muuten käykää seuraavaa Instasta. Eli KHT Nettu. Mä oon siellä koirakuvalla, niin hehe. Eli mun koiran kuvalla, koska meillä on 2 lemmikkiä, eli 2 koiraa. Ja muuta meillä ei ole. Meillä oli 2 kilpikonnaa, mutta kun ne kuoli ja niin poispäin. Toinen karkas, toinen kuoli. Ja on meillä ollut kalakin, mutta se kuoli. Niin, koska se vesi oli vähän likasta ja sillä ei ollut ruokaa. Sortaustainen ja niin poispäin. Joten jos te näette, ottakaa tämmöisen henkilön, niin tuolla Sataman yössä, niin voi tulla moikkaa tai halaa tai ihan mitä vaan, jos haluaa. Ja muuten, mulla on vaan pari seuraajaa, joten mun pitäisi tehdä parin seuraajan eli parin tilaajan spesiaali. Ja se tulee lähiaikoina. Mä kerkeen ja voit sitä laittaa peukut ylös. Ja niin poispäin. Ja mä unohdin siis ennen tehdä videon. Sit piti tulla toi mun haastatteluvideo. Ja niin poispäin. Mut kun mä en oo kerran lataa sitä ja mun SIM-kortti huutaa täyttä. Ja niin poispäin. Eli kortti tämä huutaa, että tämä on täynnä ja tila ei riitä, niin pikku mun pitää tehdä jotain juttuja telefonilla. Ja nähdään seuraavassa videossa. Ja muuten mut löydetään myös TikTokista. Mä en muista millä nimellä, mutta mulla on hevoskuva. Moi moi! Se olisi sit seuraava video.